Hyvää huomenta. Väkeä on todella salin täydeltä. Tämä on mukava asia. Tere hommikust myös Viron kollegoille. Kiitoksia mahdollisuudesta avata tätä täytäntöönpanoa, jossa tällä hetkellä täytäntöönpanoa valmistelevissa työryhmissä on mukana lähes 150 ihmistä. Valtava joukko asiantuntemusta, työaikaa ja osaamista, myös arkisto- ja asianhallintaosaamista. Tiedonhallintalaki on kokonaisuus, joka liittyy koko joukkoon olemassa olevia lakeja. Arkistolaki on mukana, ei aiheensa puolesta tuolla oikeassa yläkulmassa, mutta painoarvonsa, vaan tämän kokonaisuuden hahmottamisen takia. Tässä on mukana hallintolaki liittyen tähän, laki sähköisestä asioinnista viranomaistoiminnassa, digipalvelulaki ja sitten tiedonhallintalaki nyt uutena elementtinä ja sitten siitä kaikkeen liittyen vielä tietosuojasääntely. Julkisuuslaki sitten antamassa ne toiminnan pohjat ja julkisuusperiaatteen taustaksi ja perustaksi tälle kaikelle. Monipuolinen kokonaisuus, paljon toisiinsa lomittuvia asioita, paljon yhtä aikaa muistettavia asioita ja paljon semmoista vähän ristiriitaiseltakin tuntuvaa yhtä aikaa mielessä pidettävää ja arkipäivän toimintaan, ratkaisuihin, tietojärjestelmiin vaikuttavaa. Tiedonhallintalain osalta eduskunta hyväksyi esityksen maaliskuussa. Kiitos kaikille teille, jotka käytitte aikaa lakiluonnoksen kommentointiin, sen tekemiseen paremmaksi. Tasavallan presidentti vahvisti lain kesälomien jälkeen. Jälki tulee voimaan tuon hallituksen esityksen mukaisesti vuoden alusta. Ja minkälaisesta kokonaisuudesta sitten kyse on? Julkisuusperiaate on siellä taustalla koko ajan, vaikuttaa kaikkeen. Tietoaineistojen ajantasaisuuden, virheettömyyden, käyttökelpoisuuden sekä tietoturvallisuuden varmistaminen. Sitten on vahvat kytkennät julkisen sektorin hallussa olleen tiedon direktiivin PSI:n täytäntöönpanoon. Ja varsinkin nyt, kun PSI:tä sitten vielä uudistetaan, tulen itse asiassa eilen olleesta komitean ensimmäisestä kokouksesta, jossa käytiin läpi, että mihin toimialoihin uudistus eniten vaikuttaa. Siellä on mukana liikennettä, ympäristötietoa, meteorologiaa, yritystietoa, näitä YTJ:n kaltaisia järjestelmiä. Eli te, jotka työskentelette niiden parissa, niin pääsette sitten kohta seuraavaan hallituksen esitys- ja toimeenpanoharjoitukseen mukaan. Ja sitten hallintolaki, hyvän hallinnon periaatteet. Tässä kokonaisuudessa työskennellään ja niihin liittyviin periaatteisiin, tahtotiloihin, tavoitteisiin tiedonhallintalakiin liittyy. Konkreettisesti kyse on tehtäviä koskevan yleissääntelyn, sen pohjatason parantamisesta ja kehittämisestä, uudistamisesta ja yhtenäistämisestä. Eli ne asiat, joista ei erikseen ole tarkemmin säännelty, saavat tietyn yhteisen tavoitetason. Ja toisaalta taas, kuten myöhemmin käydään läpi, niin on tarkoitus kertoa ja varmistaa sen, että organisaatioissa todella varmistetaan näiden asioiden parissa työskenteleville riittävät työkalut, osaamiset, mahdollisuudet kehittyä, selvät vastuut, tuki oman työn tekemiselle. Ja sitten tarkoitus on vähentää sääntelyä erityislainsäädännössä, että mainintaa tietojen antamisesta, luovuttamisesta teknisen käyttöyhteyden välityksellä ei tarvitsisi kirjoittaa joka lakiin erikseen, joka kerta uudelleen. Yhtenäistetään vaatimuksia. Toivon mukaan tehdään sitä säädösviidakkoa teille, jotka tietojen luovutuksessa, tietojen käsittelyissä, arkistoinnissa teette päätöksiä ja ratkaisette asioita. Saatte vähän vähemmän pykäliä siihen mietittäväksi, että mitä kaikkea pitää ottaa huomioon, kun asioita tehdään. Laatua, tuloksellisuutta, tehokkuutta. Edistetään tietosuojaa ja tietoturvallisuutta, tietoaineistojen vastuullista hyödyntämistä sekä julkisuusperiaatteen toteutumista. Ei tässä mitään uutta ole. Monen asian kohdalla tiedonhallintalailla on pyritty kokoamaan olemassa olevaa säätelyä yhteen paikkaan
kirjoittamaan auki sellaista, mitä itse asiassa niin alan opetuksessa kuin käytännön toiminnassa on jo tehty, mutta niin, että se löytyisi nyt myös pykälätasolta. Ja sitten edistää tietojärjestelmiä ja tietovarantojen yhteentoimivuutta. Voisin sanoa, että jokainen teistä, joka on käynyt yhden, otetaan uusi asiahallintajärjestelmä käyttöön organisaatiossa operaation läpi, niin toivoo tähän kohtaan aika paljon enemmän uutta ja myös sinne organisaation johdolle menevää viestiä. Laki tuo mukaan myös uusia termejä. Aina niiden muotoilussa ei olla onnistuttu. Tiedonhallintayksikkö ei nyt ole siitä lain huonoimmasta päästä termejä, mutta uusi se on. Tarkoitus ei ole se, että nyt joka organisaatioon perustetaan uusi yksikkö, johon kootaan sitten nämä toiminnot, vaan tarkoitus on kuvata lakitermillä ne olemassa olevat toiminnot, joita organisaatiossa tehdään sen oman organisaation sisällä siinä organisaatiojärjestyksessä, työjärjestyksessä, joka jo on olemassa. Mutta jotta ei tarvitse kirjoittaa koko sitä kirjoa lakiin, onko kyse mistä yksiköstä, mistä osastosta, mistä toiminnosta, kenen vastuulla, kuka johtaa, päädyttiin uustermiin. Ei tästä koskaan varmaan vuoden sanaa tule, eikä se ole tarkoituskaan. Mutta tarkoitus oli niputtaa yhden käsitteen alle kaikki ne toiminnot, kaikki ne asiat, ilman että pitää kirjoittaa sitä pitkää listaa, miten ne tällä hetkellä eri toimialoilla, eri säädöksien perusteella on toteutettu. Tiedonhallintayksiköitä ovat valtiovirastot ja laitokset, tuomioistuimet, lautakunnat, valitusasioiden lautakunnat, eduskunnan virastot, valtion liikelaitokset, kunnat, kuntayhtymät, itsenäiset julkisoikeudelliset laitokset ja sitten yliopistolain yliopistot, ammattikorkeakoululain ammattikorkeakoulu. Tästä joukosta on kyse. Ja tiedonhallintayksikkö on siis viranomainen, jonka tehtävänä on järjestää tiedonhallinta tiedonhallintalain vaatimusten mukaisesti. Ja sitten sillä organisaatiolla on se oma organisaation työjärjestys, jossa sitten määritellään, että miten eri toiminnot omassa organisaatiossa järjestyvät. Miten sitten tiedonhallinta järjestetään tiedonhallintayksikössä? Vastuutus on johdolla. Organisaatiosta, työjärjestyksestä riippumatta, johto vastaa siitä, että vastuut on määritelty. Tiedonhallintalaissa ja muissa laissa säädettyjen tiedonhallinnan toteutukseen liittyvien tehtävien vastuut tulee olla selvillä kirjattuna. Johto huolehtii ajantasaisista ohjeista, järjestää koulutusta, järjestää asianmukaiset työvälineet ja riittävän valvonnan. Tässä on nyt kyse siitä uudesta perustason sääntelystä kaikkiin lain kohteena oleviin organisaatioihin taata näitä töitä tekeville riittävä ympäristö töiden tekemiseen, tehtävien toteuttamiseen, osaamisen puolelta, työvälineiden puolelta, töiden organisoitumisen puolelta. Ja sitten ne vastuut. Mä oon pahoillani, teksti on aika pientä, toivon mukaan näkyy. Diat tulee jakoon, joten voitte sitten vielä tarkentaa sieltä, mistä oli kyse. Tiedonhallintayksikössä voi olla useampia viranomaisia. Se ei siis niputa niitä organisaatiossa jo olevia viranomaisia, ei yhdistä niitä, vaan viranomaisten vastuut, minkä tyyppisiä viranomaisia organisaatiossa onkaan, ne pysyy ennallaan. Tiedonhallintayksikkö toimii sitten omana kokonaisuutenaan ja kyse on nimenomaan näistä lain tehtävistä ja vastuista. Kyse on tiedonhallinnan järjestämisestä, tietoturvallisuudesta, asianhallinnasta ja sitten vielä tietojen käsittelystä ja hyödyntämisestä. Ja tuossa nyt purettuna sitten vielä pykäläkohtaisesti se, että mistä tässä laissa on kyse. Tähän voidaan palata vielä tarkemmin keskustelussa ja jos tästä tulee kysymyksiä, niin laittakaa sähköpostia vielä tilaisuuden jälkeenkin, niin käydään asioita tarkemmin läpi. Koska uskoisin, että teidän osalta, teidän tehtäväkentässä on kaikki näihin kohtiin liittyviä asioita. Jos katsotaan sitten toisesta näkökulmasta sieltä yksikön puolelta, kun sitten johtaja tai te itse mietitte, että miten te asemoidutte siihen näihin pykäliin. Laki käsittelee asioita, jotka liittyvät tietoaineistojen muuntamiseen sähköiseen muotoon, tietoaineistojen rekisteröintiin asiarekisteriin, niiden säilytystarpeen määrittelyyn,
ja sitten tietoaineistojen keräämiseen. Kantaa ei oteta asiakirjan vastaanottoon, ei säilyttämiseen, tietoaineistojen käyttöön tai luovuttamiseen, arkistointiin. Ja sähköiseen luovutustapaan otetaan kyllä kantaa, koska tarkoitus oli nimenomaan saada perussääntely siitä, miten teknisesti, sähköisesti aineistoja luovutetaan. Ei niihin oikeuksiin saada tai luovuttaa, vaan siihen, miten se toiminnallisesti tapahtuu. Ja sitten, mitä sitten, kun on olemassa se naapuriorganisaatio, se, jonka kanssa tietoa tehdään tai töitä tehdään tai tietoa vaihdetaan, miten asiat lomittuvat sitten, kun tehdään yhteistyötä, siirretään tietoa. Viranomaisten tehtävät määrittävät ne tiedonhallintavastuut. Eli se, mistä tehtävästä on kyse, ratkaisee vastuut. Muualta sääntelystä tulevia velvoitteita ei muuteta tällä lailla. Ja vastuuden rajat löytyvät myös sieltä toiminnallisesta sääntelystä. Ja yhteisten prosessien ja palveluiden osalta vastuuden määrittely edellyttää yhteistyötä. Sitä ei kumpikaan taho voi tehdä yksin, vaan siinä tulee ottaa huomioon ne toisen tarpeet ja sääntelyperusta. Ja sitten tuo kuvaamispuoli. Tästä on käyty paljon keskustelua ja tätä on yritetty avata webinaareissa. Kaikki nuo webinaariaineistot löytyvät valtiovarainministeriön nettisivuilta. Niihin voi palata jälkikäteenkin. Niitä on lisää myös luvassa. Ja nykyiset kuvaukset ovat tuossa valkoisella pohjalla tietosuoja-asetuksen, julkisuuslain, tietohallintolain, arkistolain, valmiuslain, vahtiohjeiden ja JHS-suositusten mukaiset kuvaukset, joista osa on nyt saanut uuden nimen tai uuden ryhmittelyn laissa. Varsinaisia uusia kuvauksia ovat kuvaus asiakirjajulkisuuden toteuttamiseksi, joka yhdistää vanhoja kuvauksia. Sisällöllisesti tuohon käsitehirviöön, anteeksi, tämä oli henkilökohtainen mielipide, ei juurikaan uutta sisältöä tule, mutta sinne kootaan jo olemassa olevaa. Ja sitten uutena tiedonhallintamalli, joka toivon mukaan jatkossa selkiyttää sitä, mitä organisaatiossa tehdään, ketkä tekevät ja missä, millä järjestelmillä. Tällä hetkellä meillä on 4 työryhmää. Näitä vilisee eri kutsuissa ja webinaarimaininnoissa. Julkisen hallinnon tietovarantojen yleisen ohjauksen valmisteluryhmä valmistelee tiedonhallintakarttaa, sitä ylätason kuvausta. Investointien ohjausmallin ja tiedonhallintalain mukaisen lausuntomenettelyn jatkovalmisteluryhmä kehittää valtioorganisaatioiden hankkeiden lausuntomenettelyä. Ja sitten julkisen hallinnon tiedonhallintalautakunnan perustamista valmisteleva työryhmä valmistelee nyt tätä uutta elintä, joka ottaa osan tehtävistä hoitaakseen. Ja sitten on vielä tiedonhallinnan yhteistyön ja informaatio-ohjauksen työryhmä, joka on perannut näitä olemassa olevia työryhmiä. Siinä vaiheessa, kun työryhmälista alkoi muuttua kolminumeroiseksi, niin myönnän menneeni hiljaiseksi myös tuolla meillä toimiston puolella, että kyllä meillä riittää työryhmiä. Ehkä on ihan hyvä, että ne listataan aina välillä. Ja viedään myös meillä asiahallintaan se lista. Se jää sinne tutkimusaineistoksi jälkipolville. Eli tässä nyt vielä nuo ryhmät ja niiden tuottamat kuvaukset. Purettuna auki se, mitä tästä valmistelutyöstä tulee konkreettisesti käytettäväksi, mistä pitäisi löytyä pohjadokumentti tammikuussa tai alkuvuoden aikana, mitä kaikkea organisaatio saa sen lakivelvoitteen täytäntöönpanon tueksi. En käy näitä nyt tarkemmin läpi, mä pystyisin tästä puhumaan niin kuin huoletta tämän aamupäivän. Mutta tarkoitus on siis kirkastaa sitä, että tiedonhallintalakiin kuuluvat velvoitteet ovat viranomaisen vastuulla ja viime kädessä niistä vastaa organisaation johto. Soveltajille annetaan tässä loppuvuoden aikana jatkossa tukea velvoitteiden täyttämiseen ja tiedonhallintalautakunta jatkaa tuen antamista, kun aloittaa toimintansa. Ja VM tukee tarjoamalla koulutusta, viestimällä, järjestämällä tilaisuuksia.
itse asiassa hyppään tuon yli vielä. Tässä nuo voimaantulosäännökset, päivämäärät, ne on porrastettu tuonne vuoteen 2024 asti, löytyy sieltä siirtymäsäännöksestä päivämäärä tai vuosilistana. Osa tulee voimaan heti vuoden alusta. Ja sitten tämä hallitusohjelman tietopolitiikka, miten kytketään tämä kokonaisuus laajempaan ja toisaalta taas miten kytketään tämä siihen, mitä tällä hetkellä organisaatioissa tehdään, mitä arkistoalalla tehdään. Eduskunta hyväksyi tietopoliittisen selonteon, jossa todetaan, että tietopolitiikaksi voidaan kuvata politiikkatoimia, joilla mahdollistetaan tiedon tehokas, turvallinen ja eettinen hyödyntäminen. Sitä, mitä te kaikki tällä hetkellä teette. Tiedonhallintalain tavoitteessa näihin asioihin liittyvät vaatimusten yhtenäistäminen ja selkeyttäminen, laadukkaampi, tuloksellisempi, tehokkaampi tiedonhallinta ja sitten tietosuoja, tietoturvallisuuden ja tietoaineiston vastuullisen hyödyntämisen ja julkisuusperiaatteen toteuttamisen kohdalla. Tiedonhallintalaki on siis ensimmäinen konkreettinen toimi tässä hallitusohjelmaankin kirjatussa tietopolitiikassa. Hallitusohjelmassa todettiin, että valtioneuvosto syventää tietopolitiikan johtamista. Se on vähän kryptinen kirjaus, mutta niin kuin aikaisemminkin on todettu ja tuossa selonteossa todetaan, että tietopolitiikkaa tehdään yhdessä. Tämä päivä on niitä. Ja voisin sanoa, että tämä syysseminaarien sarja on jo pitkään ollut sitä kotimaista tietopolitiikkaa. Tietopolitiikka on määritelty yhteiseksi sovittujen periaatteiden ja linjausten tietojen tuottamiseksi, hankinnaksi, liikkumiseksi, avaamiseksi, tietojen jakamiseksi, käytöksi, ylläpidoksi, säilyttämistä ja niitä koskevien toimintatapojen ja menettelyiden kokonaisuudeksi. Ja tiedonhallintalailla on nyt pyritty konkretisoimaan näitä tavoitteita. Jos nyt jotain sanoisin tuohon seuraavaan puheenvuoroon, niin mä luulen, että se on se seuraava tämän alan lainsäädäntötoimi, jolla lähdetään sitten jatkamaan tällä samalla polulla, miten arkistolailla tehdään tietopolitiikkaa. Mutta mä mielelläni ottaisin tähän väliin keskustelua kysymyksiä. En halua olla puhuva pää, vaan toivon, että te kysytte, mitä ajankohtaista mielessäni on. Kiitoksia Riitalle ja nyt meillä on tässä reilusti aikaa kysymyksille. Ja sen verran sanoisin, tuossa alkuun unohtui mainita, että pari viime vuoden tapaa niin tallennetaan tämä tilaisuus videolle ja se tulee sitten tuossa jonkin ajan päästä tässä lähiviikkojen aikana sitten avataan entiseen tapaan tuon musiikkiarkiston kanavalla, että siellä voi sitten edestää myös muistoja tästä tilaisuudesta. Mutta nyt kierrätetään mikrofonia, kysymykset mielellään mikrofoniin, sen takia sitä tallennetaan, että kuuluu sitten siinä tallennetaan. Ja se kysymys, Esa-Matti on luvannut kierrättää mikrofonia. Marjo-Tiirinen Maanvirasto, kiitos erinomaisesta esityksestä. Tämä valasi hyvin hyvin sitä, mitä pitää tehdä organisaatiossa. Ja nyt olisin halunnutkin kysyä sitten, että saadaan näitä palveluja käyttäjissä jo aiemmin myös sisäisissä koulutuksissa. Totta kai. Kiitos. Joo, samoin kuin, niin kuin meillä olevaa webinaariaineistoa ja kaloaineistoa erittäin mielellään. Mä laitoin tästä jakoon PDF-versioon, mutta jos haluaa, niin PowerPoint-versio on myös saatavissa allekirjoittaneelta, niin siihen on, ne on helpompi, ne viat sitten ujuttaa omaan esitykseen. Totta kai voi. Pirkko Kaskinen ja Valtori, niin mulle tuli vain tarkentava kysymys siinä, kun siinä esityksessä oli kohta, että siihen saapumiseen ei oteta kantaa, tai oliko se sen muotoon, niin mitä se tarkoittaa, kun siellä kuitenkin on, edellytetään nyt, että se lakitasolle nyt on siirtynyt entiseltä asetustasolta, muun muassa tämä saapumisen rekisteröinnin näyttänyt, mistä siellä on ollut, niin sen auki avaaminen on paremmin.
Kyse on nimenomaan siitä rekisteröinnistä, se on se mitä säädellään, mutta ei siihen oikeuteen. Nimenomaan ne oikeudet tiedon vastaanottamiseen, tiedon luovuttamiseen, tiedon käyttöön, ne säännellään edelleen muualla kuin tässä laissa. Joo, kiitos. Tuo oli hyvä tarkennus vielä tähän pohtaan. Onko muita kysymyksiä? Kysykää ihan reilusti. Meillä on nyt hyvää aikaa tässä ohjelmassa. Sä kuvasit nyt hyvin tämän valmistelun, kuinka tätä lakia ollaan sitten erinäköisten ryhmien toteutusten kautta jalkautumassa, mutta mua kyllä kiinnostaa pikkusen kysyä sitä, että sehän on aika huikea määrä valmistelutyötä, joka yhden lain toteuttamiseksi tarvitaan. Että onko tässä nyt ihan varmasti siis lakikohdallaan, kun se tulkinta vaatii näin paljon toimia. Mutta kyllähän lakeja tietysti täytyy aina tulkita, mutta jos sä sanot, että meillä on 3-numeroinen määrä työryhmiä, niin pikkusen herää kysymys, että kuinka luotettavasti voidaan suhtautua. Siis 3-numeroinen määrä työryhmiä tarkoittaa tätä olemassa olevaa aikaa ennen lain voimaantuloa. Ja tarkoitus on nyt nimenomaan karsia niitä ryhmiä tämän lain myötä. Eli siis se 3-numeroinen määrä kuvaa tämänhetkistä työryhmämäärää eri hallinnon aloilla. Ei siis tähän lakiin liittyen, vaan se tilanne, mikä meillä on nyt ennen tämän lain voimaantuloa. Ja siksi meillä on oma valmisteluryhmänsä, tuo nelonen, joka käy läpi sitä tämänhetkistä työryhmien määrää. Miksi meillä on tällä hetkellä näihin tehtäviin, siis tällä lailla säädettyihin tehtäviin liittyen yli 3-numeroinen määrä julkishallinnon työryhmiä tekemässä näitä samoja asioita? Miksi meillä on tällä hetkellä sellainen tilanne? Niin tavallaan se, että jos meillä tällä hetkellä istuu aika lailla samoja ihmisiä sadoissa eri työryhmissä, niin uskoisin, että tällä lailla on tarve. Kyse ei ole siis tulossa olevien työryhmien määrästä. Jääkö oli kysymyksiä vielä? Kiitos Antti Lehto, Poliisihallitus. Eli tuossa todettiin, että nyt vuodenvaihteessa ensimmäiset vaatimukset tulee jo voimalle velvoittaviksi. Miten esimerkiksi nyt turvallisuusluokittelua koskevien velvoitteiden osalta, missä vaiheessa saadaan tarkentavia liidejä siihen, miten niitä sovelletaan ensimmäistä? Mä toivon, että mahdollisimman moni reagoi lausuntokierrokseen. Ja sen myötä työstetään. Siis luonnoksia niistä ohjeista ja suosituksista on jo olemassa, mutta niiden kanssa ei päästä pidemmälle ennen lakiin liittyviä lausuntokierroksia. Ja sen myötä saadaan ohjeistusta toivon mukaan mahdollisimman pian. Sanoisin, että siellä työryhmällä on takanaan kyllä koko joukko eri versioita ja vaihtoehtoisia tekstejä. Ja sitten vielä todennäköisesti lausuntokierroksen perusteella joudutaan kirjoittamaan vielä kokonaan uusia osia niihin ohjeisiin. Valmistelussa on. Sanoisin, että toivon mukaan pysytään aikataulussa. Tiukka aikataulu. Ja muutenkin toivon, ja itse asiassa kiitos jo kaikille teille, jotka olette kommentoineet, lausuneet eri vaiheissa prosessia. Näitä tuoreimpia lausuntokierroksia on nyt parhaillaan auki, ja toivon edelleen paljon kommentteja, aktiivista osallistumista. Sen myötä saadaan sekä näitä täytäntöönpanon toimeenpanon ohjeita tarkemmiksi, että sitten myös lisäsyötteitä jatkovalmistelulle. Seuraava jatkovalmistelukierros liittyy sitten avoimen datan direktiivin, eli tuon vanhan PSI-direktiivin täytäntöönpanoon. Se käynnistyy tässä seuraavaksi ja tulee tuottamaan muutoksia sekä julkisuuslakiin että sitten osittain myös tiedonhallintalakiin liittyen rajapintasääntelyyn. Ja se on komission suunnalta tulevaa direktiivisääntelyä, eli vaikuttaa sitten kaikissa jäsenmaissa. Toivon mukaan asioita parantavasti, mutta siitä lisää sitten kevätpuolella. Oliko vielä kysymyksiä? Mari. Mä
joku verran katsoin niitä lausunnolle ja lakiluonnoksia, ja tämä nyt suoraan liittyy tähän sun esitykseen, vaan ihan semmoisena pienenä huolena siitä, että se sihteeri, joka lautakunnassa on, niin sillä on nämä hirveä taappa, että me pelkään vähän, että joko se hukkuu sen taakan alle, tai sitten niin voisi ajatella, että hän on hyvin helposti niin siinä tilanteessa, että hän ei ehdi niitä tehdä niin hommia. Että jos ajatellaan, että se on vastuussa koko valtionhallinnon ja muidenkin niin tämmöisistä tietojärjestelmäuudistuksista ja poimimisesta ja hallinnosta ja muusta ensisijaisessa esittelyvastuussa, niin sitä mä mietin, että sitä ehkä kannattaa vähän miettiä sitä pohjaa. Kiitos. Mä luulen, että tuon mä vielä ainakin liikun mellessäni takaisin kotiin viemiseksi täältä nyt konkreettisena huolena. Kyllä huoli on tunnistettu se on ihan totta. Jos kaikki ne tehtävät sälytetään yhden ihmisen työpöydälle, niin siinä ei tee kyllä sitten enää mitään muita hommia, mutta ei kyllä varmaan niin kuin normaalin virkaajan puitteissa niistäkään selviä. Tarkoitus on siis jakaa sihteerin tehtävät useammalle ihmiselle, ei niin, että näännytetään hengiltä niin kuin yksi kerrallaan valtiovirkamiehiä, suurin piirtein, että kuka ottaa kapulain seuraavaksi. Ei, jaetaan tehtävät useammalle henkilölle. Okei, kiitoksia. Kiitämme Riittaa esityksestä. Ja nyt kuullaan sitten kansallisarkiston näkökulmaa, mitä uudistustarpeita arkistolakiin on siellä tunnistettu. Matti Pussinen kertoo siitä. Otetaan hänen esityksensä täältä vaan esiin.